Rooman valtakunta käsitti suurimmillaan koko Välimeren alueen ja Länsi-Euroopan aina Brittein saarille asti. Noin vuonna 800 ennen Kristusta alkunsa saanut pieni Apenniinien niemimaan heimo sai kuitenkin raivata tieltään monta vihollista ennen kuin se oli vakiinnuttanut asemansa alueen kiistattomana yksinvaltiaana. Rooman valtakunnan menestys perustui sen armeijaan, joka hioutui ja kehittyi ajan saatossa. Sen menestyksen salaisuus oli kyvyssä kehittyä ja muuttua tarpeen mukaan. Tästä hyvänä esimerkkinä on keihäsfalangin hylkääminen ensisijaisena taistelutaktiikkana jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Tasavallan aikana, noin 300-luvulla ennen ajanlaskun alkua, armeijan perusyksiköksi vakiintui 4500 sotilaan muodostama legioona. Näistä sotilaista noin 300 oli kevyttä ratsuväkeä, 1200 heittokeihäillä varustettuja veliittejä ja 3000 raskasta jalkaväkeä. Sotilaat maksoivat itse omat varusteensa, eikä muilla kuin syntyperäisillä roomalaisilla ollut asiaa armeijaan. Legioonat jaettiin pienempiin yksiköihin, manipuleihin, jotka vuorostaan muodostivat kenttuurian. Manipulit taistelivat erityisessä ruudukkomuodostelmassa, joka mahdollisti joustavan taistelutavan. Legioonan etummaisina marssivat veliitit, jotka härnäsivät ja pyrkivät vahingoittamaan vihollista heittokeihäillään. Nämä yksiköt välttivät lähitaistelua ja vetäytyivät raskaan jalkaväen taakse taisteluun edetessä. Veliitit olivat yleensä legioonan nuorimpia sotilaita, eikä heillä ollut muuta suojavarustusta kuin pieni pyöreä kilpi. Jalkaväen etulinjan muodostivat hastaatit. Myös nämä olivat nuorempia ja kevyemmin varustettuja kuin takalinjan kokeneemmat yksiköt. Ne kohtasivat vihollisen legionalaisille tyypillisesti heittämällä ensin vastustajaa keihäällä ja kohtaamalla ne sen jälkeen kilpimuurissa. Kilpimuurissa vastustajia työnnettiin kilvillä ja pyrittiin vahingoittamaan nopeilla lyhyen miekan pistoilla kilven takaa. Hastaatien takana olivat kokeneemmat ja paremmin varustetut prinsiipit. Nämä osallistuivat taisteluun seuraavina ja antoivat hastaateille mahdollisuuden vetäytyä ja hengähtää taistelun edetessä. Prinsiippien varustus oli muuten samanlainen kuin hastaateilla, mutta heillä oli yleensä varaa parempiin suojuksiin. He olivat lisäksi usean taistelun veteraaneja ja yleensä riittivät kääntävän taistelun kulun, mikäli hastaatit jäivät alakynteen. Jalkaväen viimeisen linjan muodostivat triarii-sotilaat, jotka olivat legioonan eliittiä. Triariukset olivat vanhempia ja saivat parempaa palkkaa kuin muut legionalaiset. Toisin kuin muu jalkaväki, nämä taistelivat keihäällä ja olivat yleensä komentajan viimeinen kortti taistelussa. Heidät laitettiin etulinjaan vasta, kun näytti siltä, että vihollinen murtaa hastaatien ja prinsiippien muodostaman linjan. Legionan sivustan muodosti kevyt ratsuväki, joka koostui yleensä rikkaista aatelisista, joilla oli varaa omaan hevoseen. Näitä käytettiin häirintähyökkäyksissä ja vihollisen ratsuväkeä vastaan. Toisin kuin myöhempinä aikoina, varhaiset legioonat eivät juuri käyttäneet ratsuväkeä tiedusteluun. Ilmeisesti syynä oli, että sitä ei pidetty aatelisille sopivana tehtävänä. Manipulijärjestelmä purettiin noin 100-luvulla ennen ajanlaskun alkua, ja sen tilalle tulivat kohortit. Myös legionalaisten jako 3 eri luokkaan poistui Mariuksen uudistusten myötä.